Moro, soi Sara täällä taas. Nyt ei kauheasti kerkeä tähän alkuun mitään höpöttelee, koska Ninon polttarit alkaa ihan just. Ninolla ei ole mitään hajua, että mitä on luvassa. Mikä äkkiä hakee äijät kyytiä, sit lähdetään mestoille. Let's go! Nino luulee, että se lähes forssaa Antsalle kylää. Se ei tiedä yhtään, mitä on luvassa. Me kidnappataan se, en pistää se ihan nippuun. Lähdetään Helsinkiin ja siitä vielä Viroa. Miten mä voin unohtaa aina passi, kun mä lähes Viroa oikeesti? Käsittämätöntä. Se on varmaan se, kun ei lähde lentokentällä, niin tiedätkö, ei muista ikin kattaa sitä passia. Jäkkiä ja hullu kiire, hullu kiire. Mitä ei? Moro. Onks sä valmis? On ihan ready. Yes. No se huivi ainakin toi jotain. Mitä täällä oikein tapahtuu? Lähetään kohta kidnappaa Nino tonne takakonttiin. Sit lähetään äijät. Täällä on! Pua. Onks te GTA? No niin, nyt on passi mukana. Mis me ollaan? Alo? Alo? Mitä me odotetaan? Mikä fiilis? Jossain vaiheessa tuli pieni paniikki. Hyvä. Mä en oo ennen tuntenut sellaista, yhtäkkiä tuli paniikki. Mitä sulla kävi kokeilla mielessä, kun me otettiin sut heti alkuun haltuun ja sä näit tällaiset valkoiset naamari? Mä olin vaan GTA-kohtaukset. Mä olin vaan mietin, onko se te, koska ääntä ei kuulu. Mulla oli pieni pelko. Tää vasen reisi. Makas siellä tälleen näin, niin se puutu niin paljon, että mä luulin, että se kuolee tai jotain. Siinä lyhyen aikana, kun te eka pysähdyitte, mulla tuli meinas tulee joku paniikki kohta seka kerran elämässä. Okei, seuraavaksi tapahtuu sellaista, että mennään tonne autoon. Ja sä tuut sinne keskelle ja me lähdetään kohti määränpäätä, mutta sun silmät pitää kiinni vielä. Niitä ei avata. Ai se auraata. Onks tää auraa? Kauan sä luulet, että sä oot ollut tää takakantissa? Ainakin tunni yli. Täällä on joku ohikulkija, niin onks tää aura naapeeseen? Tää on nyt se tila. Varo kynnys. Keskelle sinne. Voinko mä laittaa kiinni? Aina. Täällä vaan ihan kolari. Nino, mikä nyt on fiilis? Mitä sä veikkaat, että missä me ollaan? Mulla ei ole rehellisesti mitään ajua tällä hetkellä. Mä en tiedä kuinka paljon aikaa on kulunut. Mä en tiedä mistään mitään. Kuulostaa hyvältä. Katsotaan mihin päädytään tässä seuraavaksi. Apua, miten noin näkyy näin kirkas? Oottakaa. Mä en saa auki, mut... Eikö silmä auki? Mikä tää on? Tuo. Onks toi laiha? Satamas! Turkuu! Täällä ollaan, katsotaan mitä nyt käy. Mä en yhtään tiedä minne vaan avenassa, mutta katsotaan. Onks tää Helsinki vai Turku? Siitä. Tässä lukee. Matkajohtaja. Viro! Kyllä Virosta tykkään. Oi, oi, oi. Satamas! My life depends on trying to figure through what I could let loose. Dodging the dribble that they trying to throw my way. I think I figured that them figures out to get you. Let them pull the strings that trigger what you say. Think it's difficult to get out of my brain. I wish life wasn't any other way. But it's all sorrows to nowhere. And I can find it. Mutta torstaina mennään Ikuriin. Kiitos todella paljon! Mitä oli? Nyt on kova! Juu, nyt on kova! Yeah, yeah. Okay. Okay. Think it's about time for me to go in, like I dive deep.
Like I'm last week night with the flow here. Johnny boy, my peeps. I'm an infotainment state. I bring Tampere Ilves. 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 Kyllä, on. Ei mikään Tappara. Ei ikinä. Ei. Jos sais kerran reissulla, mä toisin kerran kotona. Tämä oli jo mukavassa reissussa kotia palata. Meillä on Ilveä. Kyllä mä osaan nättiä paikkaa. Onko vaan supermies? Totta kai. Yes. Onks tää Turku? Ei. Ei. Mä oon Tallinna, sori bro. Desi. Instagram ja TikTok Nino Erling. Crossfit-treenin tässä. Se on hyvä, se on hyvä. Tässä on kaikki kamat. Koko Viro ja tää äijä on painanut ylämäkiä sekä rappusia alas näillä kairreillä, mikä on täynnä kamaa. We're going upwards. Yeah. We have Katto terassi right here. You see like kirkkoja tosi paljon, vanhaa arkkitehtuuria, tosi leija. Tallinna näkyy täältä. Mitä? But I'm still just as hungry. I could eat the whole country. Contrary to what you see. More than a fat Asian gay man. I'm more like... Oh, what up, man? I would ask what the fuck, man. Oh my god. Maistuu, maistuu. Tätä ei ole. Aita. Are we in Estonia or no? I don't know. I was only 8 years old. Bossi lotti. Huomaa mä tuolla. Kuivia valkoinen pulu. Ne varmaan on. Mis terminaali? TA terminaali. Pikakaari. Pikakaari. Hyvä, mä tiedän. No missä? No muutama herättelevä hyppy ei ois kyllä pahittajaks, sen mä myönnän. Thanks man. Super Lotto. Ei tää kauhean syvää ollut. Mä ajattelin hyppää tänne, mutta jotenkin paljon. Tää näyttää ihan ulkomaalta oikeestaan. Täällä on siinä tarpeeksi syvää, että pystyis hyppää. Okei, nyt mennään veden alle. Ihan sama, tää on sairaan kylmä. Harkituin puhe. Mitä ei ole harkittu, mutta kumminkin mietitty. Ei ole mietitty, mutta kumminkin sanotaan. Kiitos todella paljon tästä polttari viikonlopusta. Mä en olisi todellakaan uskonut, että mä pääsen ulkomaille. Sä et olisi uskonut, että sulla on polttareita. Kauhean skenaario, ja se oli ihan mahdollinen. Mä sitä odotin jostain syystä. Sitten yhtäkkiä mut vaan kaapataan. Vaikka se oli, tuli paniikkikohtaus pieni jopa siellä autossa, mutta se oli silti koskettavaa omalla tavalla. Et mua varten oli tehty yllätys, koska niitä ei oo ikinä ollut. Kyllä mä oon kiitollinen teistä, että mulla on teidän kaltaisia kavereita. Että kiitos! Itkuhan mulla on ollut todella kivaa ja... Kiitos. Itkuhan tässä tulee, ei voi muut sanoa. Mut eihän tää ollu itku, koska mä en... Oli se vähän. Ja mä oon hirveen tunteilija. No olet. No melkein. En mä ihan, mut melkein oikeesti, aika lähellä. Maistuu ja siin voi sanoa.